Hello, taas pitkästä aikaa uutta videota. Ja tällä kertaa olisi vuorossa hiusrutiinit ja tämmönen hiustenlaittovideo. Tätä on toivottu ihan hirveästi, siis monta kuukautta. Anteeksi, että se on kestänyt näin kauan. Mutta nyt vihdoin kuvasin teille, että miten mä laitan oikeastaan päivittäin. Tai nyt päivittäin, jos mä pesen hiuksia, niin silloin mä harvoin teen mitään uusia kiharoita. Mutta miten mä laitan hiukset silloin, kun mä niitä muotoilen. Niin näytän kanssa, että millä tuotteilla mä esimerkiksi pesen hiukset ja muita tuollaisia mun käyttämiä tuotteita. Niin kelataan vähän taaksepäin tuolla tilanteeseen ja toivottavasti tykkäät tästä. Elikkä hiusten pesuun mä käytin näitä Olaplexin shampoota ja hoitoainetta. Mä ostin viime vuoden puolella Black Fridaysta, kun mä olin pitkään halunnut testata näitä. Ja silloin oli hyvä tarjous näistä ja sitten siitä naamiosta. Se naamio on ehkä mulle vähän liian... Se tekee hiuksetkin semmoiseksi tosi liruksi. Mutta nää toimii mun tukoille tosi hyvin. Mä oon kohta jo käyttänytkin tämän pullon. Sitten multa kysytään aina välillä, että mitä hopeashampoota mä käytän. Ja nyt mä oon vajaan vuoden verran käyttänyt tätä Lee Staffordin Bleach Blondes shampoota. Ja tätä mä oon käyttänyt jo yhden purkin, kun tutustuin tähän yhteistyön myötä viime kesänä. No ei ihan vuotta vielä. Viime kesänä ja just kävin ostaa Sokokselta uuden purkin. Tää on mulle tosi hyvä. Ei kuivata sitä hiusta ja tekee kuitenkin semmosen hyvän hopean lopputuloksen. Tätä mä oon käyttänyt jostain viime syksystä asti ehkä. Mä tein Kutrinin kanssa yhteistyön ja mulla on edelleen tätä selvityssuihketta käytössä. Ja on kestänyt kyllä tää pullo tosi hyvin, koska en oo joutunut ostaa uutta. Mutta tää toimii mun tukalle hyvin. Elikkä aina suihkun jälkeen kosteeseen tukkaan suihkuttelen tätä ja harjaan läpi. No niin, nyt mä laitoin pohjameikkiä tässä sillä aikaa, kun tukka sai pikkasen kuivua. Ja nyt mä rupean föönaamaan. Mulla on sen verran ohut tukka ja tämmönen ei oo kauheasti volyymia luonnostaan. Niin mä aina kyllä föönaan hiukset, koska jos mä en föönaa, niin se menee esimerkiksi pörröseksi ja sellaiseksi tosi luiruksi. Niin föönaaminen on ihan musta. Mä näytän mitä tuotteita mä käytän siihen. Okei. Okay. Mä vähän vaihtelen. Mä välillä pidän keskijakauksella ja välillä sivujakauksella. Ja pitkään mulla oli sivujakauksen kausi, mutta nyt se on taas keskellä. Mulla on tämmönen Label M:n... Tarkentaako? Label M:n Volume Foam. Tätä mä oon käyttänyt jo pitkän aikaa. Ihastuin tähän kampaajalla alun perin. Niin, eli siis muotovaahto. Ja tätä mä ihan vaan ronskisti laitan aika lailla kaikkialle hiuksiin. Tää tuo hyvin vähän sitä pitoa ja tuuheutta. Ja tässä on muistaakseni myös lämpösuoja, niin ei tarvii erikseen suihkutella sitten mitään. No, mä laitan aina öljyä noihin latvoihin. Ja tätä mä oon käyttänyt siis kuinka monta vuotta. Elikkä Vellan tätä SP Luxe-sarjaa, niin öljy, ja sitä otan pari pumppausta ja levitän sitten latvoihin. Tää on kiva, kun tää ei oo mitenkään kauhean tujuu tai sellaista niin kuin liian raskasta mun hiuksille tää öljy. Mulla on kuitenkin sen verran ohut tukka, niin tää ei tee mitenkään liian... Tai mitään semmoista liimalettiä. Yes. Sitten fööni esiin ja lähdetään hommiin. Tehdään sitä vähän tilaa tuolla. Föönaan aina pyöräharjalla. Noin. Ja mä föönaan hiukset osissa. Mä laitan tästä nyt ensin osan tonne ylös ja sitten lähdetään föönaan. Thank you.
No niin, föna was done. Ja niin kuin näkee, niin saa kyllä tällaiseen ohueeseenkin tukkaan ihan kivasti volyymiä, kun tuolla pyöröharjalla käy lävitte. Ja niin kuin näkee, niin mulla alkaa olla pikkasen juurikasvua. Näkyy kyllä aina jossain valossa, varsinkin just tällä luonnonvalossa, niin erityisen hyvin. Mutta on just huomenna menossa kampaajalle, niin saa tota vähän tasaisemmaksi. Mulla on tää silmä ihan punainen, koska se on mulla päärynää tota jogurtin kanssa. Ja mä jostain syystä niin kuin aina yritän, että no ehkä mä en olekaan allerginen, tai että ehkä mulla ei niin kuin tulekaan nyt mitään. Niin, joo. Ei kannata ehkä syödä sitä. Mulla oli silmät pikkasen turvoksissa ihan punaisena ja kutisia ja kaikkea, niin tuli taas opittua, että en syö päärynää tai omenaa tai mitään muutakaan, mikä mua allergisoi. Mä oon nyt saanut meikattua, alkaa olla perinteisesti vähän kiire, mutta siirrytään nyt muotoilemaan hiuksia, laittaa vähän kiharaa tai tämmöistä lainetta. Ja se onkin varmaan just se, mistä mulla on eniten tullut kysymyksiä, että miten sä teet sun kiharat ja vinkkejä niihin, niin lähdetään tekemään. No niin. Elikkäs mulla vähän vaihtelee, että millä mä teen kiharat, mutta viime aikoina mä oon käyttänyt tällaista Cloud9in vähän leveämpää suoristusrautaa. Tää on jo tosi vanha, varmaan joku 4 vuotta vanha, ehkä, jos se nyt ihan huijaa. Niin tää on ihan kiva, kun tällä tulee vähän tollaista rennompaa kiharaa kuin sitten semmosella ihan kapealla suoristusraudalla. Ja voi siis käyttää ihan suoristusraudalta vaan muutenkin. Ja laitan toi lämpenä tuohon. Sitten sama painohammas tähän, eli kiharat mä teen kanssa kahdessa osassa. Ja alle mä en nyt laita mitään tuotetta enää, kun mä oon käyttänyt sitä muotovaahtoa, niin se kuitenkin tuo sitten vähän titoo siihen kiharaan. Sain muuten yhden jutun, mitä mä tarvin. Tää on very important, mutta selviä miehiin miksi. Okei, elikkä se on nyt piipannut sen merkiksi, että se on valmis. Ja mä myös vaihtelen vähän sitä, että mihin suuntaan mä käännän ne kiharat, että joko kasvoihin päin tai kasvoista poispäin. Mutta yleensä mä teen kasvoista poispäin. Eli, ja sitten vielä ennen kuin mä aloitan, niin toinen juttu, mikä kannattaa tehdä, niin jättää latva suoraksi. Että ei vedä sitä kiharaa ihan loppuun asti, vaan sitten tulee vähän rennomman näköinen, jos jättää sen latvan suoraksi. Niin tästä lähdetään tekemään. Noin. Niin kuin näkee, niin en ole kihartanut tuota latvaa. Ja mä aina sanon, jos mä neuvon vaikka jotain kaveria tekee kiharaa, että kuvittelee, että kihartaisi ihan lahjanauhaa niin kuin lahjapakettiin. Se on periaatteessa ihan sama tuollainen ranneliike. Ja mulla on sen verran vähän hiuksia, niin tässä ei kauan nukka tuhise. Sama homma toiselle puolelle. Nyt meni vähän ehkä liian pitkäksi toi kura, ei jäänyt se latva niin suoraksi, mutta ei se ole minustiinsa. Joo, mulla menee koko hommaa varmaan joku 50 minuuttia, kun on niin vähän hiuksia. Sitten mä otan toisen tämmösen ja kierrän noi kiharatut hiukset tonne ylös, niin ei oo sitten häiritsemässä tässä. Tehdään nyt 3 osassa. Vähän vaihtelen tätäkin. Kun tulla vaikka vähän lähemmäs, niin näkee ton liikkeen. No niin, jatketaan. Mihin mä jäin? Niin, mä olin varmaan selittämässä sitä, että mä pesen hiukset yleensä joka toinen tai joku 3. päivä. Vähän riippuu mitä on ohjelmassa. Mutta nyt mä itse asiassa olin eilen pessyt hiukset, mutta mä olin illalla semmosella kokkausjutulla. Ja paistettiin siellä niin ahkerasti siinä hellan ääressä, että
tukka tuoksui sen verran rasvalta, että oli parempi pistetteneen sitten. Noin, eli mä teen nyt ollaan aika rennolla otteella. Ja nyt mä vapautan taas noin alemmat hiukset ja pistän kaikki tänne sykerölle. Se on ihan hyvä, että siihen kun suora. Hyvä, että toi kihara saa vähän jäähtyä, niin sen takia on hyvä laittaa nyt tollain kiinni. Sitten odotan vielä nämä muutamat ylemmät haivenet. Näitä ei ole paljon. Tähän eteen mä en yleensä tee kauhean vahvaa kiharaa, ihan vaan semmonen taikki, vähän tommoista taipuisuutta. Noin! Nyt on koko tukka avattu. Mä annan niitten ihan pikkasen vielä jäähtyä. Ja sen jälkeen otetaan tää käsittelyyn. Eli aina kannattaa tosiaan ensin vähän aikaa antaa sen tukan jäähtyä, niin se kihara ei heti, kun sitä lähtee sitten niinku vähän purkamaan, niin se ei sitä suoristu kuitenkaan liikaa, kun se on saanut pikkasen jäähtyä. Ja mulla on tällainen Kailapin piikkikampa, mikä tää on. Ja ei kannata käyttää niinku tällaista tosi tiheätä kampaa, koska se voi rikkoa liikaa sitä kiharaa. Mutta sitten taas joko tällaisella päällä, tai sitten mulla on H&M:ltä sellainen kampa, missä on just kans niinku tosi, mikä sanoo, harvassa ne niinku piikit, niin se on kans tosi hyvä, mutta mä en löytänyt sitä tähän, se on hukassa jossain. Mutta joo, elikkä täältä vaan lähden sitten vähän purkaa. Tietysti ennemmin kannattaa tehdä se suht kiharaksi alkuun ja sitten lähtee purkamaan, mutta nyt mä en halunnutkaan mitään tosi kiharaa, vaan ihan tällaista rentoa lainetta. Niin se sopii mun mielestä tähän hyvin. Otetaan täältä toinen puoli peiliä. Mä näen vähän täältäkin puolelta. Otetaan vähän lakkaa. Mun lemppari on tämmönen Kutrinin muotosarjan Extra Strong Hairspray. Ja tätä mä oon käyttänyt monta pakkia. Niin mä laitan nyt ainakin ensin noihin latvoihin. Tehdään nopeasti loppuun. Eli joo, pikkasen lakkaa noihin latvoihin. Sitten mä käytän sitä suoristusraudan, mutta tosiaan irti täältä. Oi! Mä olin ihan sekasin. Niin, tuhatukseen mä käytän joko Vatisten kuitasampuota, jota käytän siis ihan muutenkin kuitasampuona. Tää on paras. En tiedä kuinka monta purkkiä mä oon käyttänyt tätä. Ja sitten toinen on Label M, tällainen Texturizing Volume Spray. Tänkin mä oon kampailta oppinut. Ja laitetaan nyt vaikka tätä. Tätäkin mä oon käyttänyt jo useamman purkin. Tää on aika vahvaa. Tai ei nyt vahvaa, mutta ainakaan tämmöseen ohueseen tukkaan ei tarvitse paljon laittaa. Ai, alkaisko ne olla valmiit. Eli nää jäi tälleen rennoks, ilmavaks ja saa tukka vähän enemmän sellaista volyymiä. Onneksi pääsen tosta juurikasvusta huomenna eroon. Joo, jos haluaa enemmän kiharaa, niin tekee vaan tiukemmin, kun mä tein sen kuitenkin aika loivasti sen eräinneliikkeen. Ja ja voi jättää tietysti myös sitten kiharamalle noin latvat, mutta mä tykkään tämmöisestä vähän rennommasta kiharasta. Niin tällainen. Toivottavasti tästä tuli teille jotain uusia vinkkejä, tipsejä tai jotain, mistä saatte hyötyä. Ja tätä video oli toivottu niin hurjasti, niin toivottavasti tästä tuli iloa. Palataan taas ensi videon parissa. Heippa!